näette tästä otsikosta, että me avataan A4 Frisbeen Innova kautta Discmania Mystery Boxi. 8 kiekkoa tää sisältää ja katsotaan mitä tällainen laatikko sisältää. Mutta tervetuloa tähän videoon ja let's avataan. Mä jo ootan mielenkiinnolla mitä tätä tulee tätä laatikosta, niin nyt mennään kattoon. Näin, te ette nyt näe tätä laatikkoa kun mä avaan tän, mutta ihan perus tällä mun perustyökalulla tän laatikon avaan. Okei, tässä on... Kato, koulupäivän jälkeen ne ei oikein raksuta aivot. Aha! Täältähän tulee heti ensimmäisenä tulee kiekko, joka minulla on ihan just samanlainen, mutta se ei mua haittaa. Vaan nyt tulee tästä niinku uudempi versio. Tai ei uudempi, vaan ei kuluneempi versio. Ja no, ensimmäisenä kiekkona meiltä löytyy Discmanian Evolution Instinkki neomuovilla. Ja mulla tää kiekko tosiaan onkin, mut värjäsin sen ja se värjäys meni vähän pieleen. Niin nyt mulla ainakin siihen varakappale, joten hyvä hyvä. Starcrow Midrange. Okei. Tuli mielenkiintoinen. Mä en tiedä mitkä nämä tatsit on, mutta mä laitan näistä jokaisesta kiekosta aina kuvan sit tohon yläreunaan, et näkee kaikki tatsit ja tällaiset. Niin. Mut tällainen Starmuovilla Innovan Crow kiekko. Ihan nätti toi stämppi ja punainen kiekko. Niin. Hyvä hyvä. Ja sit kolmantena mä oon miettinyt, että mä ostaisin tän kiekon aikaisemminkin, mutta sit mä en oo koskaan tullut, niin ostaneeksi sitä kiekkoa, joten nyt se tuli. Eli ihan normi sensei. Ei oo ihan flätti sensei. Ei haittaa. Mutta eiköhän tää tuu kovan käyttöön. Ja siis nää A4 Frisbeen nämä kiekot, mitä tää tulee, niin osa, niin kuin ainakin mitä on itse tutkinut ja katsonut näistä, niin kaikki ainakin tähän mennessä on ollut niin kuin käytettyjä kiekkoja. Ja joo, ei ole uusia kiekkoja tullut, mutta hyvä se on just niin kuin, että on sellaisia niin kuin firmoja tai kauppoja, jotka myy käytettyjä kiekkoja, että ne ei mene sitten niin kuin turhaan suoraan vaan roskiin. Mutta sen se varmasti menee päki. Hyvä lisäys. Sitten. Oi, yes. Star Beasti. Ihan nätti. Vihreällä stämpillä. Ja perus Star muovia. Ihan hyvää. Ja tähän mun mielestä tähän muoviin, tähän keltaiseen muoviin, niin sopii ihan hyvin tää vihreä stämppi. Yes. Nyt ollaan niinku paketin puoli välissä ja toivottavasti loppuunkin tulee ihan hyviä kiekkoja. Noni, ja sitten on Midari, jota mä olen kans miettinyt tästä, että ostan, mutta en ole ostanut. Mutta Rock 3 Innovalta. Onks tässä nyt niinku... joo, no nyt on mennyt aika tasan noin, että on ollut Innovaa ja... Mikä tää on? Discmania aika saman verran. Mutta Rocki 3, siis yksi kiekko, mitä mä oon miettinyt, minkä mä hankkisin. Ja luulen, että on menossa bagi ylivakaa Midarini.
Okei. Sitten. Oho, nyt mä saan toisen. Mulla on omassa bagissä jo tämmönen sininen sryke. Niin nyt on pro sryke. Eli no ihan varmaan ainakin mitä tässä nyt kattelee, niin näyttää olevan ihan samat noi tatsit. Ja musta valkoisella stämpillä on ihan nätti. Kyllä. En tiedä meneekö ihan bagiin, mutta... Mutta varmasti ainakin kun menee rangelle, niin ainakin tulee silloin mukaan. Että... Ja 175 gramman. En ole noista mistään kiekossa noita grammoja sanonut, mutta tuossa nyt tuli esiin sillain. Okei, Innovan aika kulutettu. Champion kreitti. Näyttää olevansa semisuora. Ja Paul McBethin 4X. En tiedä mitä, varmaan maailmanmestaruus, en ole ihan varma. Mutta sellaisella stämpillä en tiedä meneekö bagiin, mutta tulen silti varmasti heittämään. Ja no nyt mä voin katsoa nämä grammat, jos tässä nyt haluaisi näkee nää. Niin. No tässä kiekossa ei ainakaan näy grammaa, mutta on semiflätti. Pieni kupu, mutta champion kreitti siis, jos meni ohi. Ja viimeisenä täältä löytyy, nyt sanon, että on nätti kiekko ja tulee varmasti bagiin, Metal Flake reitti. Ai onko hieno? On. Siis ei ole siitä sanomattakaan, että ei olisi hieno, että on. Ja siis sanoisinko nyt, että ehkä näistä kiekoista niin oli paras tää reitti. Tämä. Ja Metal Flakeinä, niin ai vitsi. On nätti. No. Mut jos teki haluatte tällaisen laatikon itsellenne hommata tai katsoa muita frisbee golf kiekkoja, niin tuolta löytyy, eli All for Frisbee. Niin mä laitan tuohon kuvaukseen vaikka niitten ton linkin, niin käykää katsoa sieltä, mitä kiekkoja sieltä löytyy. Ja, eli siis käytettyjä kiekkoja ja joitakin uusia mun mielestä. Ja no, mitäs tässä vielä muut sanottavaa? No ainakin se, että ihan hyvät hinnat siellä on, että suosittelen käymään tilaamassa, tai käykää tilaamassa itselleen se Frisbee Golf kiekko, ja tuolta alhaalta löytyy linkki, eli All for Frisbee, niitä löytyy IG ja nettisivu, no ei kai, jos linkin laitan, niin kyllähän se nettisivu sieltä löytyy. IG ja en tiedä löytyykö muita, mutta näin. Ja kiitos paljon All for Frisbee, kun lähetitte mulle tämän laatikon. Ja katsojat, te tiedätte mitä pitää tehdä. Tilatkaa kanava, tykätkää videosta, jos te haluatte lisää tällaisia videoita, niin mähän teen. Mutta näin. Me nähdään ensi videossa. Mä kiitän. Moro. Ja kyllä nyt laatikon jälkeen niin maistuu nokko, tietysti. Ja mikäs nokko se tällä kertaa on? No, sehän on nokko Karibian. Kyllä, näihin tunnelmiin. Ei petä koskaan.